Hyvää päivää Interestevin katsojat. Meillä on tänään täällä studiossa haastattelussa strategiapäivityksen julkaisseen Ovaro kiinteistösijoituksen toimitusjohtaja Marko Huttunen. Tervetuloa Marko. Kiitos. Tosiaan teiltä saatiin tänään strategiapäivitys ja olette nyt virallisesti siirtymässä tästä pitkästä saneerausvaiheesta kohti kasvu- ja kehitysvaihetta. Ennen kuin mennään tuohon tämän päivän strategiapäivityksen antiin sen tarkemmin, niin voitaisiin lyhyesti käydä läpi, mitä kaikkea te olettekaan tässä tehnyt viimeisen kahden vuoden saneerausvaiheen aikana? Joo, kiitos. Sehän on hyvin, hyvin iso kokonaisuus, mitä tässä on tehty nyt viimeisten kahden vuoden aikana. Eli jos lähdette purkamaan niin kuin vaikkapa siitä taseesta, niin rahoitusta on tosiaankin järjestelty noin, ja luottoja maksettu takaisin noin 40 miljoonan euron edestä, mikä on minun mielestä hyvinkin merkittävä summa. Ja viime keväänähän oli sitten tämä viimeinen järjestely, missä kaikki luotot ja nämä joko velkakirjalainat järjesteltiin uudelleen seuraavaksi 4,5 vuodeksi. No sitten tietysti niin kuin tätä heikosti tuottavaa kiinteistökantaa, eli näitä uudehkoja asuinhuoneistoja on myyty noin 60 miljoonaa euroa edestä. Se on merkittävä asia sekin. Ja tietysti nyt sitten, niin jos puhutaan tästä operatiivisesta puolesta, niin kuin ehkä yksi isompia asioita tietysti on se, että niin kuin tämä meidän vuokrausaste on saatu nousemaan lähes 10% niin kuin viime vuoden luvuista, mikä on niin kuin todella, todella iso juttu ja antaa taas niin kuin hyvän pohjan tähän niin kuin ensi vuoden alkuun. Jos vertaan tämän vuoden alkua, niin tilannehan oli vielä aika heikkokin sen vuokrausasteen osalta, mutta nyt me päästään niin kuin yli 90% vuokrausasteella liikkeelle, niin se antaa hyvän lähdön. No sitten tietysti tämä kulurakennepuoli niin on aika merkittävä siinä mielessä, eli tänä keväänä olemme käynnistäneet sitten tämän hallinnon niin kuin uudelleenjärjestelyt ja sieltä niin kuin tietysti niin kuin tulee sitten niin kuin kulusäästöjä tuohon ensi vuoteen. Ja ehkä vielä sitten sellaisen niin kuin nostaisin tässä esille, eli tämä kiinteistökehittäminen, mikä niin kuin tietysti tulee olemaan niin kuin ensi vuonna niin kuin isossakin roolissa, ja meillähän on tässä nyt sitten niin kuin jo tänä vuonna käynnistetty niin kuin eräänlaisia kiinteistökehitystöitä, eli muun muassa niin kuin tämä Keravan Nissilänpihan hanke, sehän oli melkein puolikas kortteli asuntoja on niin kuin peruskorjattu ja kohde on tällä hetkellä täyteen vuokrattu ja antaa hyvän tuoton niin kuin tuohon ensi vuoden alkuun. Sitten meillä on vielä huoneistoja saneerattu yli 11 000 neliömetriä tämän vuoden puolella, mikä on niin kuin parantanut tämän asuntokannan niin kuin kilpailukykyä merkittävästi, mitä se oli niin kuin vuoden takaiseen nähden. Eli mun mielestä meillä on niin kuin hyvä lähtötilanne tässä niin kuin tähän alkuvuoteen ja tämän uuden strategian toteuttamiseen. Sitten jos mennään tuohon tämän päivän strategiapäivitykseen antiin, niin mitkä oli mielestäsi keskeisimmät viestit sijoittajien kannalta? No yksi ehkä niin kuin keskeisimpiä viestejä on tietysti se, että niin kuin me siirrymme tähän kehitysvaiheeseen tässä yhtiössä, mutta samassa yhteydessä niin tulemme myös aktiivisesti niin kuin tarkastelemaan meidän omistuksia ja erityisesti niin kuin luopumaan niistä kohteista, missä me emme näe tuottopotentiaalia. Ja tämä luopuminen käytännössä myös tarkoittaa sitä, että se vapauttaa myös pääomia näihin tuleviin uusiin hankkeisiin, mitä tässä nyt on suunnittelupöydällä. Ja niin kuin jos puhutaan näistä, mitä ne uudet hankkeet niin kuin voisi meidän tapauksessa nyt tarkoittaa, niin tarkoittaa sitä, että niin kuin tutkimme myös sieltä omasta kiinteistökannasta kohteita, mitä voisi kehittää eteenpäin ja saada siellä tuottavuutta kehitettyä. Mutta toisaalta myös etsimme aktiivisesti kohteita markkinoilta, lähinnä niin kuin tontteja ja niin kuin uusia niin kuin rakentamisen mahdollisuuksia. Eli me emme ehkä niin kuin jatkossa niin kuin tule hankkimaan niinkään niin kuin valmiita kohteita, vaan me haluamme itse kehittää, rakennuttaa sekä kuluttajille että myös mahdollisesti myös sijoittaja-asiakkaille valmiita tuotteita meidän kautta.
Just näin. Nostit tuossa strategiapäivityksessä niin useammassa kohdassa esiin tämän rahoituksen uudelleenjärjestelyn. Edellytyksethän tälle paranee sitä mukaan, kun teillä menee numerot oikeaan suuntaan ja kannattavuuskehitys niin ikään. Niin, millä aikavälillä sijoittaja mielestäsi realistista odottaa uutisia tämän rahoituksen uudelleenjärjestelyn osalta? Joo, kyllä mä niin kuin näkisin, että niin kuin, ja mun tavoite tässä on se, että niin kuin ensi vuoden aikana niin kuin pystyttäisiin niin kuin saamaan osa rahoituksesta järjestymään uudella tavalla. Että sehän on niin kuin keskeistä oikeastaan kaikilta osin myös sen operatiivisen tuloksen kehittymisen kannalta että, ja myös niin kuin tulevien hankkeiden silmällä pitäen, että meillä on niin kuin tämä rahoitus järkevästi järjestelty ja rahoituskustannukset eivät ole niin kuin merkittävässä osassa meidän tulosta. Sivuttiinkin tuossa vähän näitä teidän tulevia kehityshankkeita. Kerrotte tuossa tämän päivän tiedotteessa myös, että teillä on tarkoitus jossain määrin myös toteuttaa peruskorjauksia tähän olemassa olevaan asuntokantaan. Niin, ja sitten kerrotte tosiaan myös sen, että niinku heikosti tuottavia kiinteistökohta on tarpeen mukaan myös tulla myymään. Niin voisiko hieman avata tätä dynamiikkaa ja painotusta, että miten nämä investoinnit jakautuu toisaalta näiden uusien kehityshankkeiden ja sitten tämän olemassa olevan asuntokannan välillä? Mm. Joo, no siis se, meillä on niinku selvitys oikeastaan käynnissä sen niinku nykyisen kannan osalta, että siellähän on niinku huomattu, että niinku on paljon kohteita, missä niinku ikään kuin tämmöiset sijaintifundamentit on niinku hyvin pitkälti meidän puolella. Ja sitä kautta niinku nähty, että niinku osassa kohteissa on ihan selkeästi niinku kehityspotentiaalia. Se on oikeastaan mentävä niin, että niin kuin jokainen hanke on vähän niin kuin tutkittavaa yksi kerrallaan ja katsottava, että mikä niin kuin tavallaan kussakin hankkeessa olisi se paras mahdollinen etenemistapa. Että niin kuin tavallaan tässä kohtaa ei vielä niin pitkällä olla, että voitaisiin sanoa, että se on just nuo hankkeet menee tuohon koriin ja nuo menee niin kuin tuohon, vaan niitä lähdetään nyt sitten tutkimaan niin kuin ensi vuoden aikana ja tekemään päätöksiä sitten siinä samalla. Te olette jonkin verran tässä saneerausprosessin aikana niin toteuttaneet omia osakkeiden ostoja ja tässä strategiapäätöksessä kerroitte, että niitä tullaan jossain määrin myös jatkossa tekemään. Toisaalta, kuten tässä jo sivuttiinkin, niin te tuutta tällä uudella strategiakaudella niin entistä voimakkaammin investoimaan uusiin kohteisiin ja sitten olemassa olevaan asuntokantaan, niin missä roolissa omien osakkeiden ostot ovat tulevalla strategiakaudella? Joo, kyllä se varmasti omia osakkeita osto-ohjelmia niin kuin jatketaan, mutta niin kuin näkisin, että niin kuin nyt meillä enemmän annetaan sijaa niin kuin sille tuleville investoinneille. Ja mun mielestä niin kuin ensin voisi olla niin kuin nimenomaan niin kuin myös näiden tulevien investointien niin kuin ikään kuin haarukointia ja valintapäätöksiä ja tekemällä työtä sen, niin kuin sen taseen eteen myymällä niitä heikosti tuottavia kiinteistöjä ja vapauttamalla ikään kuin pääomia uusiin hankkeisiin ja samalla myös niin kuin pyrkiä rahoitusta järjestelemään pienempi kuluiseksi. Just näin. Kiitoksia Marko kovasti haastattelusta ja hyvää joulun odotusta ja menestystä ensi vuotta. Kiitos, hyvää joulua.